No niin, kokeillaan näkyy tässä salaman kanssa nyt vähän paremmin. Kyllä oikein niin hyvin. Eli nyt tässä videolla olisi tarkoitus näyttää teille, että miten tämmöiseen kaksipuolikkaan Honda vaihelaatikko toimii. Eli vaihteistohan koostuu pelkästään kahdesta akselista, jarrurummusta ja sitten täällä on 3 kappaletta vaihteen siirtäjiä. Eli tuon kepin päässä on 1 vaihteen siirtäjä ja tuon kepin päässä on 2 vaihteen siirtäjää. Ne on siellä peräkkäin, sitä syvempää ei nyt oikein näy. Ja vaihteen siirtäjähän on tuommoinen koukku, joka sitten vettää tai työntää aina hammarratasta eteenpäin tai taaksepäin akselilla. Kohta näette sitten sen lähemmin. Ja hommahan toimii sillä tavalla, että kun moottori pyörii, niin se pyörittää aina tätä kytkiakselia. Ja sitten sitä hammarrattaan välityksellä voima menee sitten tähän vetoakselille ja tähän sitten tulee hammarratas kiinni ja se hammarratas sitten pyörittää ketjua ja sitä kautta sitten takarengasta. Eli käydään vaihteet läpi, niin näette nyt miten tämä käytännössä toimii. Eli siellähän on tällä hetkellä vaihe numero 1 silmässä. Ja nyt kun ykkösvaihe on siellä päällä, niin kun moottori pyörittää kytkiakselia, niin tämä vetoakseli itsessään pyörii huomattavasti hitaammin kuin mitä kytkiakseli. Sitten pyöritetään rumpua ja 1 ja 2 välistähän pitäisi löytyä vappaa, niin kuin löytyykin. Eli näette, tuo kytkiakseli kyllä pyörii, mutta vetoakseli itsessään ei pyöri. Eli nämä hammarrattaat ottaa vähän niin kuin sutia tuossa akselilla. Seuraavaksi pitäisi löytyä 2, jonka jälkeen tuo alkaa vetoakseli pyörimään jo hitusen nopeampaa kuin mitä 1. Sitten on 3. Nelonen ja 5. Ja 5 vaihteellahan tuo alkaa pyöriä jo aika vauhilla, eli siinä on kytkiakseli pyörii melkein samaa nopeutta kuin vetoakseli. Näin silmänvääräisesti sanottuna, en osaa mennä nyt kyllä takkuuseen, mutta katsotaan vielä ihan varsin tuo vähän eri vinkkelistä, miltä se näyttää sitten rullailla noita vaihteita. Tämä on hauskan näköistä hommaa. Eli siellä 1 on ja rullautetaan vaihetta aina tuossa vaiheessa tuo vaihteen siirtää just se liikuttaa pakkaa ylös ja alas. Eli se on 4 ja 5 välissä. Milloin pelkästään tämä vaihtaja on toiminnassa ja 5, 4, 3, 2 ja 1 on nyt ja sitten täällä toinen vaihteen siirtäjä niin tekee huomattavasti enemmän töitä, eli pyöritetään vaiherumpua, niin 1 ja 2 välissä alkaa heti tuo hammarratas liikkua ja sitten pitemmällä tuo 3 ja 4 välissä sitten tuolla alkaa tuo syvempi siirtäjä heilumaan. Ja kun teette omaa rossipyörän remonttia, niin tosissaan Petilagerin vaan on yhteydessä, niin nämä on ihan mukava katsoa ja vähän perehtyä tähän hommaan. Tämä on mielenkiintoisin juttu, mitä tältä rossipyörän moottorin sisältä löytyy. Hyvä, kiitos.